Morjesta! Velikaninaama is back in business ja nyt on juhla-aika. Nyt on tullut 3 tilaajaa ja yli 60 näyttökertaa, niin tää on mun mielestä nyt kyllä sen verran juhlava juttu, että mä aion tehdä tän kunniaksi tilaajaspesiaalin ja tilaajaspesiaalin kunniaksi me tehdään Banani Sprite Challenge, eli 2 banaania ja ne syödään mahdollisimman nopeasti ja sitten Sprite. Ja sitten näitten pitäisi ruveta jyllämään mahassa niin pahasti, että tulisi aika pahaa sanomista siitä, että mä oon tehnyt tämän haasteen joskus ennenkin, mutta ei mulle silleen tullut siitä mitään, mutta mä tein tolla halpispritilla tai sillä en täällä kunnospritilla tehnyt sitä, niin silloin ei tullut yhtään mitään, mutta en tiedä sitten, että tuliskohan nyt, mutta ei siitä se enempää, että nyt on juhla-aika ja nyt juhlitaan tilaajaspessulla. Aloitetaan. Joku saisi nämä banaanit auki. Joo. Mulle on sinänsä haaste sekin jo, että mä syön nämä banaanit, tai nämä banaanit on semmonen, että mä en ole ikinä pystynyt syömään näitä kunnolla, kun mulla lentää leksa, kun tää banaani on semmoista kunnon mömmää, niin tää ei oikein mennä maittaa. Niin. Aivan hirvees. Nyt on jotenkin selkä tuolla rangassa semmonen tunne, että nyt tää kyllä voisi rupeta, tästä tulee jotain sanomista. Että tää Sprite saattaa olla semmonen, että tää laukaisee jotain semmoista, että siitä kuule lentää varmaan leksa. Alright, eli eka banaani pelmahti sinne. Rupee olemaan jonkinmoinen olo. Että vois nää banaanitkin olla ihan tarpeeksi mulle challengea tässä, että toista viedään. Itse nämä banaanit on hirveän, mä yhtään tykkään näistä. Ne on syöty, banaanit on nyt alalla ja nyt vetää se Sprite ja hyvin sihahtaa. Wow. Pieni hetki. Joo.
Sinne meni kaikki spraitti, kaikki banaanit. Ja nyt jäähän vähän tsiikaamaan tilannetta, että mitä tässä tapahtuu. Tsiikataan vaikka semmonen pari minuuttia, että jos rupee tulemaan jotakin oireita. Ei kyllä tunnu yhtään mitään nyt. Ei niinku mahassakaan jyllää ollenkaan eikä mitään muutakaan semmoista niinku... Mun mielestä elämässä pitää olla haastetta ja näin, mutta tää ei kyllä... Tää ei oikein vakuuta tää haaste mua. Tässä ei oo semmoista kunnon haastaa, ei tässä tuu edes huono olo. Ei yhtään mitään vaikutusta. Jos haasteelle vois antaa arvosana, niin tää arvosana olisi kyllä varmaan 2/5. Ei tää oo kyllä minkäänlainen haaste. No, bananispraitti haaste. Veli kaninaama. Todennäköisesti niin mä taisin nyt tällä päästä tää. Mahassa ei alkanut jyllämään eikä niinku mitään semmoista mahasärkyä tai mitään muutakaan vastaavaa tullut, että tää haaste oli tässä ja tästä selvittiin ja tilaajaspessu oli nyt tässä ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, että kiitoksia katsomisesta ja tää oli tässä. Morjesta!